Me teemme tämmöisen muutamia vuosia sitten Pohjois-Suomen infektiolääkärien kanssa, ja siinä nyt on yleisesti tuommoista perusterveyden aikuisten rokotuksista Suomessa, ja siinä on vähän suostusta ja muuta. Mutta siis nyt aion puhua tästä tetanus-, difteri- ja pertussisrokotuksesta, MPR-rokotuksesta, influenssasta ja vesirokosta. Ja sitten tämän jälkeen Taneli puhuu vähän hepatiitti B:stä. Työntekijän rokotus voi tosiaan suojata työntekijä itseensä ja sitten potilaita. Tartunnoilta yleensä ja erityisesti jos on joku erityistilanne, esimerkiksi raskaana oleva työntekijä. Ja sitten työntekijä voi suojata jotakin omaa läheistään, joka on vakavasti sairas. Ja potilaiden suojaamisessa tärkeintä tietysti no kaikkikin, mutta erityisesti alttiit potilaat, raskaana olevat tai henkilöt, joiden elimistön immuunipuolustus on puutteellinen iän, sairauden tai lääkehoidon takia. Tämä on tämmöinen ilmaisu, joka todennäköisesti tulee siihen uuteen tartuntatautilakiin. Ensin hinkuiska, eli tetanus D-rokotteeseenhan sitten saa tämmöisen osan lisänä. Erillistä hinkuiskarokotetta ei ole. Mä näytin tämän äskenkin vähän aikaisemmin olevalla luennolla, eli hinkuiskatapauksia on. Ne on tartuntatautirekisteriin ilmoitettu ja niitä on koko ajan. Ja sinnehän pääsee vaan, jos on selvästi aika sairas ja otetaan näyte. Paljon on sitten ylimääräisiä muitakin hinkuiskatapauksia, jotka ikinä päädy tartuntatautirekisteriin. Ja tautihan on tosiaan vaarallinen etenkin pienille imeväisille. Ja esimerkiksi Yhdysvalloissa on tällaista kukuun-rokotusta pohdittu paljon, eli pikku vastasyntyneiden ympärillä rokotetaan. Isät, äidit, pikkuveljet, siskot, kaikki, jotka ovat siinä ympäristössä, kummit, mummot, että heitä rokottamalla voitaisiin suojata tämmöistä pientä. Ja Englannissahan on nyt otettu raskaan olevien hinkuiskarokotukset just sen takia, että ne sitten suojaisi sitä syntyvää pikkulasta niin, että äiti ei voisi hänelle tartuttaa. Ja on olemassa tämmöinen rokotukset työelämässä kirjainen 2007 julkaisu Työterveyslaitoksen julkaisusarjassa, ja siinähän on yhteinen suositus tämmöinen, että silloinen KTL oli siis toinen suosittelija, eli rokotusta suositellaan vastasyntyneitä, pieniä imeväisiä hoitaville terveydenhuollon henkilökunnalle ja myös laboratorionäytteitä heitä ottaville. No, tämä nyt muotoutui tämmöiseksi tämä lause, mutta siis tarkoitetaan niitä terveydenhuollon henkilöt, jotka hoitaa hyvin pieniä lapsia, synnytysosastot ja pikkulasten osastot ja tällaiset. Ja tämä rokotus on ensisijaisesti siis niiden potilaiden suojaamiseksi. Toki se suojaa myös sitä henkilökuntaa. Tässä on tämmöinen hollantilainen kuva tässä on vuosista 2000 vuoteen 2012 saakka hinkuiskatapauksia. Ja noin kaksi isompaa ikäryhmää, mitkä on tuossa viimeisenä, 20-59 ja yli 60-vuotiaiden, niin heillä on tämä oikeanpuoleinen asteikko ja sitten muilla on tuo vasemmanpuoleinen asteikko. Mutta siitä nyt karkeasti voi nähdä sellaisen asian, että nuo pari vaalean sinistä käyrää, jotka on aluksi ollut tuolla alhaalla ja sitten ne nousee tuonne ylös, kun aika kuluu 10 vuoden jaksossa, niin ne on näiden vanhempien ihmisten, eli aikuisten tautitapauksia. Eli laboratorioon varmistettuja aikuisten tautitapauksia. Ja tässä voi nyt ajatella, että tämä viesti on se, että A, sitä bakteeria liikkuu ja tauteja sairastetaan, mutta myös se, että sitä mukaan kun pikkulasten sairastavuutta on saatu pois, niin tätä tautia on siirtynyt aikuisiin. Osaksi siksi, että aikuiset ei sitten saa semmoisia ehkä luonnon tehosteitakaan enää niin paljon, ja sitten kun he saavat sen viruksen, niin bakteerin, niin sitten he saavat pahemman taudin. Tässä on oikein mukava kuva. Tämä on sellainen hinkuiskan arvioitu ikäluokittainen infektiopaine. Eli se tarkoittaa sitä, kuinka suuri on riski saada, minkä ikäisen hinkuiskan. Tämä data on vähän vanhaa, mutta kyllä se tuossa keski-iässä olevia ainakin kuvaa. Ja Suomi on tässä tuommoinen tumma salmiakki, joka on kolmanneksi ylin tuossa tuo kolmanneksi ylimpänä kulkee tuo käyrä. Ja nyt jos tästä sitten katsoo, niin vaikka tuommoinen 40 vuotta täyttäneen ihmisen, kuinka suuri todennäköisyys, että hän saa hinkuiskan? Ja se, kun katsoo tuota asteikolta, niin tuo force of infection, eli infektiopaine, on 0,15 per vuosi, joka tarkoittaa, että noin 6,6 vuoden välein kukin saa. Mikä tarkoittaa siis, että noin 1/7 meistä tänikäisistä, no hiukan nuorempi kuin minä, mutta tänikäisistä
per vuosi saa. Eli aina jos on 7 työntekijää tämän ikästä, niin yksi heistä laskennallisesti saa jonkinlaisen hinkuyskän per vuosi. Mikä tuntuu aika paljolta mun mielestäni. Tämä saisi joka 7 vuosia näin. Eli meillä aikuisillahan hinkuyskä ei ole välttämättä ihan semmoinen hinkuun johtava tauti, vaan se on vain pitkällinen sitkeä yskä. Mutta silti se pienellä lapsella on vaarallinen. Mä otin tämän kuvan tähän siksi, että tämä hinkuyskän riski on kuitenkin ihan realistinen. Ja tosiaan rokottamista on laajennettu eri ikäryhmiin, ja infektiopaine silloin jonkin verran laskee. Ja Englannissa on arvioitu, että tämä raskaana olevien hinkuyskärokotus, niin sen suojateho on 91%. Eli tässä ikäryhmässä rokote selvästi toimii. Ja tosiaan aikaisemmin on mallinnettu, että hinkuyskärokote kestää suojakestään noin 10 vuotta. Mutta tässä hollantilaistutkimuksessa se alkoi selvästi heikkenemään jo 4 vuoden kuluttua. Eli bakteerikierto ei näillä rokotuksella saada kokonaan pysäytetyksi, ja yksilön rokotuksella on merkitystä myös hänelle itselleen. Sitten tuhkarokko. Äskenkin näytin tämän saman kuvan tuhkarokkoa runsaasti Euroopassa. Mitä tummempi väri, niin sitä enemmän tässä nyt sattuu olemaan huhtikuun 2015 raportti. Ja tosiaan, niin kuin äsken puhuttiin, tuhkarokko tarttuu ilman välityksellä. Ja perheessä, jossa on tuhkarokkotapaus, niin se attack rate, eli se osuus muista, jotka sen saa, jos ne on alttiita, niin on yli 90%. Eli hyvin harvoin on niin, että on tapaus perheessä ja sitten toinen säilys alttiina, eikä saisi minkäänlaista tuhkarokkoa. Ja lähikontaktista tulee yleensä vakavampi tauti, eli perheen sisällä se, joka saa perheen sisältä sen, eli se toinen tapaus tai se toinen aalto, niin heidän tautinsa yleensä on vakavampi. Mutta tauti on kuitenkin kaikista vaikein aina alle 5-vuotiaille ja sitten aikuisille. Eli tuhkarokkorokote on tärkeä sekä oman että potilaiden suojaamiseksi. Tässä on myös yksi kuva Hollannista. Siinä on tuhkarokkotapauksia 2 vuoden aikana, ja ne menee kauniisti tuolla alueella, missä on rokotuskattavuudessa ongelmaa. Eli rokottamattomuus ylläpitää sitä viruskiertoa hyvin herkästi. Ja silloin kun sitä virusta kiertää paljon, niin silloin riskissä on myös ne, jotka joiden rokotussuoja on puutteellinen, esimerkiksi kertaalleen rokotetut. Tässä on muistutus, että MPR-rokotteen saa kaikilta, kaikki saa hakea sen omalta terveysasemalta, mutta etenkin 60- ja 70-luvulla syntyneissä naisissa on niitä, jotka ei ehtineet enää saada sitä tautia, koska se taudin ilmautuvuus ja viruksen kierto väheni ja romahti. Ja toisaalta heille ei ehkä ole koskaan tarjottu 2 annosta MPR-rokotetta. Eli jotenkin miehet tuon ikäiset on saaneet sitten armeijassa, joista heistä valtaosa on käynyt tuohon aikaan, tai tuosta sitten myöhemmin tietenkin, mutta ne, jotka on syntynyt 60-70-luvulla, niin heissä voi olla naisia, jotka on alttiita. Silloin kannattaisi hakea tämä sekä omaksi että potilaan suojaksi. Influenssa. Tästä on lähiaikoina tai viime vuosina pidettykin näitä luentoja, että influenssan tarttumista ja tartuttamista on tutkittu ihan tosi paljon ja edelleen tutkitaan. Runsaasti yskivä ja sairas ihminen herkemmin levittää sitä tautia, mutta todennäköisesti myös lievästi oireilevat tai jopa oireettomat voi levittää sitä. Ja etenkin nämä lieväoireiset liikkuu ihmisten parissa, eli silloin he ei ole kotona peiton alla niin kuin oikein vakavasti sairas. Ja tässä on tämmöinen kuva, missä tuo tumma käyrä on se, miten virusta eritetään. Ja se on tuo oikeanpuolemmainen otsikko, oikeanpuolemmainen akseli, ja sitten täällä vasemmalla on oireasteikko, ja se on tuo vaaleat neliöt. Eli tässäkin vaan kuvataan sitä, tämä on tämmöinen review-artikkeli, missä on laitettu monta tutkimusta yhteen, mutta tässä kuvataan sitä, että yleisesti sen viruksen, niin kuin monissa virustaudeissa, sen viruksen tartuttaminen alkaa jo ennen kuin itsellä on kunnollisia oireita. Ja tartuttaminen monesti influenssan suhteessa, niin se putoaa aika nopeasti, 2-3 vuorokaudessa. Tässä on erilaisia, miten se voisi pudota se tartuttavuus, erilaisia käyriä, mutta joka tapauksessa, jos katsoo tuolta vaaka-akselilta, niin noin 2 päivän kohdalla, niin se on ainakin mennyt jo puoleen. Ja kokeellisissa töissä, kun on kokeellisesti annettu ihmisille influenssavirusta ja sitten katsottu, kuinka moni infektoituu, niin että löytyy sitten vasta-aineita, esimerkiksi kuinka moni saa taudin, niin periaatteessa noin 2/3, eli tuossa on 6%,
näistä 522 koehenkilöstä niin sai oireisen taudin, tai niistä, jotka infektoitu, niin sai oireisen taudin. Ja eli kolmasosa ei saanut oireista tautia, mutta silti sai infektio. Eli hoitohenkilökunta voi toimia tartunnan lähteenä, koska terveellä työikäisellä influenssa usein on vähäoireinen tai oireeton ja itse tiedä olevansa tartunnan lähde. Ja sitten on arvioitu, että tämmöisen vähäoireisen tartuttavuus ei tosiaan ole sitä, mitä oikein kunnon oireisen tartuttavuus, mutta on arvioitu, että se on noin puolet. Semmoinen selittäisi sitä, miten influenssavirus kulkee. Ja lisäksi tosiaan hyvin alussa on enemmän tartuttava. Tässä on kolme kotimaista lääkärilehdistä, kahdesta artikkelista. Ensimmäinen on Tohmajärven vuodeosasto, sitten on Kiteen terveyskeskuksen vuodeosasto ja Riistaveden vuodeosasto. Ja näissä kaikissa on, tässä on nyt vain jotkut influenssaepidemiat, mutta nuo siniset on potilaita ja rusehtavat on henkilökunnan jäseniä. Eli jokaisessa näissä kuvatussa epidemiassa henkilökunnalla on ollut ihan selvä rooli kanssa. He ovat olleet tavallaan saanena osapuolena, eli he saavat sen taudin, mutta sitten toisaalta heistä on joku voinut sitä levittääkin. No onko sillä influenssarokotteella merkitystä, saako sillä suojaa, niin tämä on tämmöinen oikeastaan tämmöinen ehkä paras tutkimus tältä alalta, tämmöinen englantilainen Andrew Hayward, joka Keski-Englannissa teki tällaista vertasi erilaisia vanhainkoteja. Niissä oli hyvin sairaita ihmisiä, että ne melkein oli niin kuin jotakin, saattoi olla vähän niin kuin vuodeosasta tyyppisiäkin, mutta joka tapauksessa niin kuinka monta terveydenhuollon henkilöstöön kuuluvaa piti rokottaa, jotta estettiin yksi tauti niiden vanhusten parissa. Tai esimerkiksi yksi kuolema. No 8 piti rokottaa, että estettiin kuolema. Ja sitten tämmöinen ili, eli tämmöinen influenssatyyppinen taudinkuva, niin piti rokottaa noin 5 ihmistä. 5 terveydenhuollon henkilöstöön kuuluvaa, jotta saatiin estettyä sillä potilaissa yksi tapaus. Sitten on tämmöinen review-artikkeli, mikä tarkoittaa taas, että siihen on kerätty monenlaisia aineistoja, luettu paljon juttuja tästä aiheesta. Ja tämän aiheena on siis juuri tämä influenssan rokotushenkilökunnan parissa, miten se vaikuttaa niihin potilaisiin tai asiakkaisiin. Ja tuossa on sitten noita erilaisia muuttuja ja sitten kuinka suuri riski on ollut. Jos riski on 1, niin silloin se riski on ihan sama, tehtiin rokotusta tai ei. Mutta jos riski on alle 1, niin se tietenkin on pienempi ja silloin se on suojaava se toimenpide. Ja tässä esimerkiksi nämä kaikki on suojaavia ja koska ykkösen alle, ykkösen nollan väliin mahtuu paljon vähemmän tavaraa kuin tänne ylöspäin numeroita vaikka 100, niin sen takia jo vähänkin alle 1 on yleensä, siellä voi olla suuri efekti tavallaan siinä riskin koossa. Eli tuommoinen 0,58 niin kuin tuossa ilin kohdalla, niin se on todella jo hyvä suoja. On pystytty osoittamaan, että selvästi se henkilökunnan rokottaminen suojaa niitä potilaita. Eli koska kyse on ihmisiltä toiseen leviästä taudista, niin näillä rokotuksilla voidaan suojata potilaita ja asiakkaita. Ja henkilökunta on merkittävä lähde myös sellaisille, jotka on kotona eristyksissä tai osastopotilaina. Ja sitten myös se kotiin vieminen, että sitä influenssaa ei niin todennäköisesti sitten vie kotiin, jos itse on onnistunut välttämään sen rokottamalla sen influenssan. Ja sitten on vielä tämä, että silloin tavallaan se työkaverikin hyötyy siitä, että minä olen rokotettu, koska minä olen sitten vähemmän pois ja juuri silloin influenssa-aikaa, jolloin ehkä sijaista ei saada ja ehkä saataisiin, mutta ei oteta. Eli 10 hengen työyhteisössä tarkoittaisi noin 4 päivän poissaolot. No sitten influenssarokotteen tehoa kyseenalaistetaan paljon ja siinä on ongelmia, joina voidaan todella paljon ongelmia, että ne virukset ei osu. Eli ne rokotteissa on sellaisia viruksia, mitkä ei sitten lopulta Suomeen olekaan ne päävirukset, jotka päätyy. Mutta periaatteessa keskimäärin sen suojateho on noin 73%, ja se on taas tuommoinen review-juttu, missä on paljon otettu huomioon erilaisia kausia ja erilaisia ikäryhmiä. Todennäköisesti rokote myös hiukan helpottaa sitä sairautta, vaikka se sitä täysin estäisi. Ja influenssarokote, miksi niitä potilaita sitten täytyy, eikö heitä voi suoraan itse rokottaa? No ei, koska se rokote on paljon huonommin tehoa vanhoilla ja sairailla ihmisillä. Ja erityisen tärkeää nämä influenssarokotukset on niille, jotka tosiaan hoitaa vakavalle influenssalle alttiita henkilöitä, ikääntyneitä, vakavasti perussairaita, immunipuutteisia, vastasyntyneitä ja raskaana olevia. Vesirokko. Tässä on tämmöinen
kaavakuva. Vesirokko on muutakin kuin rakkuloita iholla. Virus tarttuu pisaratartuntana tavallaan tältä hengitystieelimistöön ja silmään ja täältä kautta, mutta sitten se leviää kaikkialle oikeastaan noihin sisäelimiinkin ja lisääntyy siellä. Vesirokko immunipuutteisella on hyvin vakava tauti. Et tätä ei saadakaan sit niin hallintaan tätä kaikkea lisääntymistä täällä kehossa, kun jos immunipuolustus olisi kunnollinen. Lapsella vesirokko keskimäärin perusterveellä 250-500 rakkulaa. Kuume vaihtelee, lapsi yleensä sairas 5-7 vuorokautta. Ehdottoma rajoittuu tähän aika paljon tähän keskiosaan elimistöön ja kasvoihin ja päähän. Ja erilaisia komplikaatioita voi tulla, mutta ne on kohtalaisen harvinaisia. Yleisin ongelma on, että siihen, kun se iho on rikki, niin siihen tulee kova bakteeritulehdus päälle. Stafylokokki, streptokokki, molemmat on kovia bakteereja. Mutta aikuisten tauti on merkittävästi pahempi. Kuume, korkeampi, kestää kauemmin, enemmän rakkuloita, ne kestää kauemmin parantua ja ilmeisesti niitä tuleekin kauemmin. Enemmän yleisoireita, sairauden tunnetta ja niin edelleen. Jälkitaudeista enkefaliittiriski on 7-kertainen, sairaalahoidon tarve 9-kertainen. Ja 95% aikuisista hakeutuu lääkäriin. Kuolleisuus noin 25-kertainen lasten tautiin verrattuna. Ja alkuraskaudessa on mahdollista vakavat epävuodostumat, loppuraskaus on vaarallinen myös äidille. Noita epävuodostumia on loppujen aika vähän. Jossain sanottiin, että niiden riski olisi noin 2% siinä alkuraskaudessa saatu vesirokko. Nythän vesirokko kiertää ihan valtoimenaan meidän väestössä, mutta yleisesti se ehditään sairastaa niin pienenä, että raskaana olevien vesirokko on vähemmän. Mutta semmoisessa alasen aineistossa muutaman vuosi taaksepäin, niin siinä oli noin 40 raskauden aikaista vesirokkoa Suomessa vuosittain, mikä on kuitenkin aika paljon. No, tämä on nyt ihan kotimaista dataa. Tässä on 3000 ihmisen verinäytteitä, 3200. Ja tuossa Y-akselilla, eli pystyakselilla, on kuinka suuri osuus on kohdannut vesirokon, eli on sille immuuneja. Ja täällä vaaka-akselilla on ikä. Ja nyt jos ajatellaan vaikka, että 10 vuoden ikää, niin noin 90% on kohdannut siihen mennessä tämän. Mutta sen jälkeen tuo käyrä ei enää ole niin jyrkkä, vaan se alkaa mennä lappeleen, mikä tarkoittaa, että sen jälkeen näitä sairastumisia tapahtuu, mutta infektiopaine tuolla vanhemmissa ei enää ole niin korkea. Ja tämä on justiin se ongelma, että osa pääsee sitten tosiaan sinne raskaana olevien ikään ilman tätä tautia. Ja siinä on se ongelma. Eli vesirokkorokotusta suositellaan kaikille ihmisille, jotka eivät ole sairastaneet sitä ennen aikuisikää, ja etenkin terveydenhuollon henkilöstölle. Ja ne, jotka on töissä immunipuutteisten kanssa, niin se on erityisen tärkeä, koska heille immunipuutteisille tauti on erittäin vakava. Ja lämpimissä maissa vesirokko on kiinnostava tauti siksi, että sen epidemiologia on aika erilainen eri maissa. Ja kun mennään lähemmäs päivän tasaajaa, niin se kaavio ei enää ole ihan tämän näköinen, jos otetaan verinäytteistä, vaan siellä, vaikka monien tautien infektiopaine siellä on kovempi nuoruusiässä ja saadaan ne aikaisemmin. Mutta vesirokon kanssa ei käy näin, vaan vesirokko itse asiassa saadaan siellä monesti hiukan vanhempanakin. Ja sen takia lämpimissä maissa on vielä useampi aikuinen sairastava. Ja jos siellä katsotaan, että kelle se vesirokko sitten on hyvin vaarallinen, niin se on leukemia ja muita tällaisia sairauksia, jotka sinänsä aiheuttavat immunipuutosta, niin näitä sairastaville. Sitten erilaisia hoitoja saaville. Ja sitten synnynnäisissä solusitosimmuniteettiongelmissa ja seronegatiivisten äitien vastasyntyneillä ja tosiaan raskaana olevilla. Raskaana olevilla siitä tulee hyvin äkkiä hankala keuhkokuume vesirokosta. Ja näitä potilaita hoitavilla joko taudin tai rokotusta antava suoja on tarpeen. Ja on olemassakin tälläkin hetkellä tämmöinen vesirokkorokotussuositus työntekijän suojaamiseksi. Ja se on kanssa tässä vuodelta 2007, ja siinä taas on tämmöinen sanamuoto, että terveydenhuolto, päiväkoti ja koulutyöntekijöitä tiedustellaan sairaushistoriaa, sairastamattomat rokotetaan ja erityisesti selvitetään fertiili-ikäisiltä, eli lapsen saanti-ikäisiltä naisilta, jotta ennaltaehkäistäisiin näitä raskauden aikaisia vesirokkoja. Eli
jos on tämmöinen altis, joka ei ole sairastanut tätä tautia ja on töissä vaikka päivähoidossa, ja sitten siellä vesirokko kiertää ja hän on raskaana, niin silloin hänellä on suuri mahdollisuus saada se. Esimerkiksi kun hänellä ei ole vielä ollut omia lapsia, niin hänellä ei ollut kotona sitä altistusta. Toinen itse asiassa tauti, missä on tämä sama virus, niin on tämä vyöruusu. Ja vyöruusukin on tartuttava niistä rakkulanesteistä. Mutta on arvioitu, että sen tartuttavuus on vain noin 10% vesirokon tartuttavuudesta. Mutta että semmoinen, joka paljon myös vyöruusuja hoitaa, niin hänen itsensä takia, jos hän on altis, niin hänen kannattaisi ottaa tämä rokote. Kannattaa muutenkin, mutta erityisesti vielä sen takia. Elikkä työntekijän rokotus tosiaan, työntekijän suojaaminen niin tartunnolta yleensä työssä, ja silloin kun hänellä on joku erityistilanne, ja sitten ettei hänen kauttaan se tauti menisi kotiin, ja sitten potilaiden suojaamiseksi oli tämä tartuntatautien vakaville seuraamuksille alttiit potilaat, niin kuin mä äsken sanoin, eli raskaana olevat, ja sitten henkilöt, jonka elimistön immunipuolustus on puutteellinen iän, sairauden tai lääkehoidon takia, niin näille potilaille erityisesti. Joo, kiitos. Niin, olemme kuunnelleet nyt Tuijan kertomana sitä, että mikä merkitys siellä työntekijän rokottamisella on yhtä lailla niin työntekijän itsensä kuin sitten asiakkaiden tai hoidettavien potilaiden kannalta. Ja katsotaan sitten ihan ensimmäisesti, onko netin kautta tullut kysymyksiä. Niina vähän veivailee vielä mikrofonin kanssa. Nyt tulee. Tarvitseeko huolestua, kun naapurimaastamme Ruotsista on löytynyt muutamia niin kutsuttuja tuberkuloositapauksia? Onko rokotusohjelmaan tulossa takaisin tuberkuloosia vastaan rokote? Jaha. No, ensinnäkin tuberkuloosirokotehan ei aikuisella ole tarkoitettu estämään niinkään tuberkuloosia. Tuberkuloosirokote on ohjelmassa, tai oli silloin, kun se oli kaikille lapsille ja nytkin riskilapsille, niin se on sen takia, että pienten lasten tuberkuloosi, kun siitä tulee aivotupi tai miljaaritupi, mikä tarkoittaa, että tuberkuloosi lopulta vähän kaikkialla, niin se rokote ensisijaisesti on näitä estämään. Se, että miten paljon sillä itse asiassa aikuisia pystytään suojaamaan, sitä aina kysytään, että nyt kun tulee näitä, en tiedä mitä tällä supertupilla nyt tässä tarkoitetaan, mutta tämmöinen multiresistentti tupihan aina pelottaa, eli semmoinen tupi, joka on lääkkeelle hyvin resistentti, ja mitä sanotaan, että on Venäjän vankiloissa tai missä onkin, tämmöistä tupia haluttaisiin estää sen tulemista, mutta periaatteessa tämä rokotte ei ensisijaisesti ole ohjelmassa muuta kuin estämään näitä lasten infektioita. Saisitko sinä Taneli sanoa tähän paremmin? No, kun se ei suojaa niitä aikuisia oikeastaan, niin ei sitä kannata antaa. Nyt varmistetaan vielä, että tuolla eetterin päässäkin kuullaan. Eli tavallaan niin kun se ei suojaa niitä aikuisia, siitä jos sitä näyttää niin hyvin, niin silloin sitä ei kannata antaa. Täytyy muistaa, että se PCG-rokote on aika lailla potentti rokote ja nimenomaisesti siirtyminen niistä kaikkien lasten rokottamisesta vain riskiryhmän lasten alle 7-vuotiaiden rokottamiseen tapahtui nimenomaan juuri sen takia, että rokotteella myös on ihan merkittäviä mahdollisia haittavaikutuksia. Ja lisää kysymyksiä netistä. Sitten tämmöinen, että voiko raskaana olevaa rokottaa vesirokkoa vastaan? Joo, ei. Ei kannata siinä vaiheessa enää rokottaa. Että se on elävä rokote, niin kuin MPR-rokotteen osatkin on kaikki eläviä. Ja semmoinen, että siitä nyt olisi tullut jotain sikiövaurio tai muuta, niin mä en ihan ulkoa muista, että onko niitä kuvattu. Mutta aikaisemminhan oli niin, että jos on vahingossa rokotettu alkuraskauden aikana. Mutta aikaisemmin oli niin, että Amerikassa oli 3 kuukauden varoaika, että ei saanut tulla edes raskaaksi ennen kuin, että jos oli nyt saanut vesirokkorokotteen, niin ei saanut 3 kuukauteen edes tulla raskaaksi. Mutta nämä tämmöiset varoajat on koko ajan lyhentynyt ja meillä taitaa nyt olla, että onko meillä nyt joku, ettei kuukauteen saisi tulla raskaaksi. Että siinä alkuraskaudessa ei kannata näitä eläviä rokotteita, ei MPR-rokotetta eikä tätä antaa. Riski on kai lähinnä teoreettinen, mutta kuitenkin. Oliko vielä lisää kysymyksiä sieltä verkon välityksellä? Tarvitaanko siis hinkuyskärokotetta neuvolassa työskenteleville terveydenhoitajille sekä perheessä työskenteleville perhentyöntekijöille jatkossa? Jäi epäselväksi. Se on varmaan asia, mitä lähiaikoina me tullaan miettimään uudelleen. Se, että me alettaisiin antaa, kun ei ole semmoista helppoa tapaa nyt antaa vaan sit sitä pertussisrokotetta tuosta noin, vaan se tulee aina sitten siinä PDT-rokotteessa yhdessä, eli siinä tulee se
jäykkäkouristus ja kurkkumätä tulee samalla, tai DTAP. Se, että sitten, miten me toteutettaisiin sellainen ohjelma, että me nyt hyvin laajasti ruvettaisiin rokottamaan jossain toimipisteissä, niin ehkä meidän, kuten sanottu, niin Englannissa on raskaana olevilla se rokote, että tavallaan kyllä sillä varmasti olisi merkitystä näissä pisteissä, mutta se, että kuka sen tällä hetkellä nyt maksaisi ja onko se sitten, kuinka hyvin käytettyä rahaa se on, ja, niin sitä me ei olla oikeastaan hirveän paljon selvitetty, mutta että tämä suositus kun tehtiin, niin silloin selviteltiin jonkin verran ja silloin päädyttiin näihin toimipisteisiin. Mutta siis jos neuvolassa hoitaa sitä vastasyntyneiden puolta, niin kyllähän silloin on niin kuin tavallaan vastasyntyneiden kanssa tai hyvin pienten lasten kanssa tekemisissä, mitä se tämän hetken suositus kattaisi. Mutta se, että yleisesti kaikki neuvolassa olevat, niin se ei ehkä taas sitten. Ja tällä hetkellä se periaatteessa on niin, että työnantaja on velvollinen tavallaan huolehtimaan tietysti sellaisista rokotusasioista, mitkä ei nyt kuulu kanssa se rokotusohjelman piiriin, mutta jotka ovat sitten siellä työtilanteessa ja työhommeleissa oleellisia rokotusasioita. Oliko itse salin puolelta mitään kysymyksiä liittyen nyt työntekijöiden itsensä rokottamiseen tai joko heidän oman suojan tai potilaiden hoitamisen potilaiden suojan kannalta? Sali hiljenee tässä vaiheessa. Kiitämme nyt sitten tässä vaiheessa tulijaa ja sitten jatkamme tästä meidän viimeisessä iltapäiväsessiossa eteenpäin. Muistutan tässä välissä jälleen, että nämä esitykset siis taltioidaan ja tallenteet tulevat sinne rokottaminen verkkosivulle mahdollisimman pian tämän tapahtuman jälkeen. Muistutan myös sinne eetterissä kuulijoille, niin kuin täällä paikalla salissa oleville, että toivomme tästä koulutustapahtumasta sitä palautetta tämän koulutustyön ja koulutustoiminnan kehittämiseksi. Ja se palautelomakehan löytyy nyt sitten sieltä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen rokottaminen sivuston kautta kätevästi menemällä vaikka sitten tämän rokotusosaamisen koulutuspäivän ohjelman sivulle. Ja sieltä klikkaamalla sitä webroport-kyselylinkkiä, niin pääsee täyttämään kyselyä. Kysely on tehty todella helpoksi, että se kyllä on ihan klik-klik-klik-klik mentaliteetilla tehtävä ja sitten siellä on vapaat tekstikentät, joihin voi myös antaa tarvittaessa sitten enemmän palautetta tai vaikkapa aihetoiveita. Ja kuten on jo aikaisemmin puhuttu, niin THL tulee jatkamaan näitä tämmöisiä verkkoseminaarityyppisiä koulutustoimintaa tästä eteenpäinkin ja palaamaan tämmöisellä koulutustyylillä asiaan nimenomaan seuraavaksi tuolla influenssarokotusten tuoksinoissa ja tästäkin tiedotetaan tarkemmin sitten siellä rokottaminen etusivulla, kun ajankohta lähestyy. Eli lämpimästi suosittelen, että seuraa sitä rokottaminen verkkosivua.